Moikka, LPS Vaahtokarkki. Tässä vaihtovideo siitä mäykästä, jonka mä haluaisin. Ja mä nyt annan, tai siis sä saat kaikki, tai yhden tai kaksi tai niin monta kuin haluat. Ja tuossa on kaksi, ei niin hyvä, mutta joo, kuitenkin tässä nyt tulee. Ykkönen on tämmönen mäykkä, jonka pää ei liiku, ja sillä oli ennen tossa tommonen valo. Siihen voi ostaa patterin, niin se toimii kun painaa tosta. Ja täällä on jonkun nimikirja, en tiedä kenen. Sitten tämmönen kokkeri, jolla sininen magneetti. Ja sillä on ruostetta tuolla kaulassa. Muuten tosi hyväkuntoinen. Ja seisova kissa, jolla on itse tehdyt rajaukset. Mutta ne ei toivottavasti häiritse. Ja eikö tää ole populaari, jos mä nyt oon ihan väärässä ja on reikä, mutta sillä ei LPS-merkkiä. Sitten joitain ei hyviä. Tämmönen normipupu, jolla on LPS tuolla jalassa ja reikä. Ja sitten tämmönen ihmekoira. On tommoset todella söpöt silmät ja tän vartalo kyllä kääntyy tälleen näin ja se on sinne magneetti, mutta juu. Sano jos halusit jonkun noista tai kaikki. Tääkin on vaihdossa, mutta juu. Ei mulla muuta. Laita kommenttiin sitten. Juu, moikka!